mennään ihan taaksepäin sinne vuoteen 1996, siitä on nyt se fantastiset 25 vuotta sitten, eli se neljännes vuosisata, niin miten bändi ensinnäkin perustettiin ja millä meiningillä ne ekat vuodet meni, että millä siihen silloin lähdettiin, että englantihan oli kielenä, mutta mikä se, millä meiningillä sitä silloin tehtiin? Millä meiningillä? Sitä tehtiin, se tehtiin vain ja ainoastaan sen takia, kun oli niin hienoa saada jamitella jotain niin kuin lempiriffejä muutaman, oikeastaan ainoiden kavereiden kanssa, ketkä edes osaa soittaa jotain musaa samalla yläasteella niin niiden kanssa. Sitten Pekka Olkkonen oli niin ilmiömäinen kitaristi jo ihan pikkusällinä, että, että sehän oli niin kuin, se olisi vähän niin kuin olisi mennyt elokuviin, kun Olkkonen soitti Jacksonia, että silloin oli heti oli Metallican soolot hallussa ja sitten satuttiin diiggailemaan molemmat Sepulturasta ja sitten siitä se niin kuin lähti. Ja eipä sen hienompaa sitten ole varmaan ollutkaan sen jälkeen, paitsi seksi. Joo, miten mietin vaan sitä, kun niin kuin edelleenkin muistan sen vuoden 2005, kun kuulin sen Stamina-huudosi levyn alkajaisiksi, niin miten sieltä 96 sitten, niin miten se homma jalostui siihen, että Staminalla oli silloin 2005 sitten jo debiuttilevyn aikaa, niin oli ihan omanlainen soundi ja tunnistettava se niin meininki Suomessa. No kyllähän siinä monta vuottahan siinä harjoiteltiin ja ehittiin tehdä demoja, omia kappaleita säveltää ja leikkiä ja kokeilla. Ja koska sitten uskallettiin ja jaksettiin haastaa itseämme jatkuvasti, jokainen Teppo Velini rummuissa ja sitten satunnaiset basistit ja sitten itsekin, niin jaksettiin haastaa itseämme siinä, että koetaan kehittyä koko ajan soittajina ja tehdä vähän liian monimutkaista ja haastavaa musiikkia. Sieltä vähän tipahdeltiin itse koko ajan kyydistä, niin sitten siinä tottui ajatukseen, että siinä täytyy mennä eteenpäin. Ei voi jäädä soittamaan yhtä punkkiriffiä ja muhimaan jossain itsetyytyväisyydessä. Ei näin, vaan että kehitytään ja hankitaan uusia soittimia ja tehdään aikaisempaa parempi demoni. Kuinka ollakaan, niin sieltä putkahti sitten jotain semmoista varsin oman soundista toimintaa. Se oli työvoitto. Okei, onko se meininki sitten jatkunut vähän niin kuin samanlaisena? Nyt ehkä Kai-Pekkakin pääsee mukaan, että onko se tämä niin kuin samanlainen kokeilu halusitko? Teidän levyt ei todellakaan mitään niin kuin veljiä keskenään, vai miten näette tuon niin kuin modernimman ajan kehityksen sit levyjen välillä? Kyllä minä näkisin, että siinä on aina ollut vahva sellainen, että tavallaan se ajatus, että tämä me ollaan jo tehty, on ollut yleensä aina läsnä, kun ollaan lähdetty tekemään kimpas uutta. Viimeisimpinä varmaan konkreettinen esimerkki, ei nyt viimeisimmalle, mutta tälle Taivala-albumille, niin Pekka Olkkonen hommas kasikielisen kitaran. Niin, siis että tavallaan, että on jotain niin kuin, jos ei niin kuin, tavallaan perinteisille jutuille lähetä sitten kehittämään, jotain niin kuin ulkopuolelta, mikä sitten tuo jotain selkeästi uutta. Vaikka nyt tässä tapauksessa tällainen kömpelöesimerkki, mutta kyse aina on haastaminen, itsensä haastaminen, niin että sitten alkaa jo kaukolla hymy tulemaan. Joo, mikä toi teidän tapa on kirjoittaa musiikkia ja lyrikoit sit bändinä? Ja onko se niinku muuttunut tässä sit myös ajan myötä? Konkreettinen suuri muutos on se, että me ollaan just siirrytty nykyaikaiseksi yhtyeeksi vaikka lähettämällä YouTube-linkkejä, missä näytetään, että miten riffi menee. Et se on aika tämmönen moderni. Mutta muuten, sanotaan nyt näin, että
Mie hankin yhdet semmoisen tota noin Voxin sinisen etuaste tota noin niin efekti pedaali vuonna 2006 ja samaan aikaan mie ostin semmoiset luurit ja semmoisen etuaste kotelon edirollin, millä tota sitten rupesin tekemään demoja. Mie tein ihan täysin tyytyväisenä niillä täsmälleen samoilla laitteilla vielä niin kuin viime vuoteen saakka. Nyt vasta myöin pois. Eli don't fix it if it ain't broken tyylinen juttu, niin kyllä aika paljon on minun mielestä ollaan noudateltu samaa tapaa levystä toiseen. Kuinka niitä demoja tehdään, niitä lähetellään MP3-sina. Ja sitten kun aika on kypsä ja on tarpeeksi harjoiteltavaa, niin sitten vasta kokoonnutaan. Ja sitten vasta Teppo veliin kuuntelee ne kerran just ennen treenejä ja soittaa sitten rummut siihen treenistä päälle. Muuten, en tiedä onko kaikalla eri kokemus, mutta ei me olla hirveästi mitään muuta. Ei, varmaan vuosien saatossa niin sävellykset on jakaantunut enemmän, jos aluperin silloin kun mie hyppäsin mukaan, niin Antti ja Pekka sävels, olisikohan jopa Peksillä ollut enemmistö biiseistä. En osaa sanoa, mutta että nyt se on mennyt pitkään 3, nyt Eemil on saatu mukaan parilla levyllä jo säveltämään, niin tota, siinä on ollut kyllä selkeä vahvuus meillä pitkään, koska myö 4 tehdään todella erilaisia biisejä. Mutta kyllä se on varmaan muuten pysynyt saman, että jollain. No ehkä joskus 2005-2006, kun ei tallennettu näitä, niin sitten ne oli vaan riffit päässä ja mentiin reenikselle ja käytiin kasaamaan biisiä ja sitten johonkin Tunkkaselle Mankalle nauhoitettiin ne, josta ei saanut mitään selvää, mutta siis se tavallaan se perusidea on pysynyt saman, että joku tekee biisit himassa ja, tai riffit himassa ja sitten tota, käydään bändinä sovittamaan niistä mieluun. Nippelitietona vielä se, että sen lisäksi, että mulla on ollut tota 14 vuotta vanhat äänityslaitteet käytössä, niin me on laajentanut sitä siis niin, että viime levylle tein muun muassa sirkkelikappaleeseen sävellykseen, niin tein siis sähkörummuilla tein sen rumpuraidan. Ja sehän on aika sketsi hommaa, että kun me laitoin minun olohuoneeseen Jari Sinkkoselta Kotiteollisuudet lainaamat rummut ja koitin soittaa siihen niin kuin himopäissäni rumpuja, olenhan sentään Staminan vanha rumpali, niin tota ukothan nauroi katketakseen, kun ne kuunteli sitä demoa. Mutta se oli hauska kokeilu ja se oli tärkeä, että tota, siitä hakee uutta fiilistä. Ja se on myös uusi sävellystapa, että vähän testaat, kuinka nopeasti voi soittaa rummuille ja sitten soittaa kitaralla siihen päälle. Ja katsoo, minkälainen soppa siihen tulee. Plus, me tein Kubasella pitkään, mutta koska läppäri hajosi, jouduin siirtymään uuteen läppäriin ja Karage-bändiin, minkä tässä julistan olevan yksioikoisen paska. Karage-bänd on paska. En tee sillä enää ikinä. Niin siis joo, se on täytyy mainita tässä, että kaikki 4 säveltäjää käytetään ilmeisesti eri softia, mikä on ihan vitu urpoa, mutta tota, näin myös. En mieti, mie saata käyttää Emlikaa. En ole ihan varma, millä se velhoilee omat juttusa, mutta että minulla toimii sen tasolla. Mie pystyn, kun mie teen demoja kotona, teen vaikka niihin kiipparirajan, että se voisi olla tällaista, niin mie pystyn se koko midi-paskan sävellyksen lähettämään tiedostona Emilille, että minun ei tarvitse opettaa niitä nuotteja niin kuin samalla tavalla sit vaikka kuin Antille ja Peksille riffit. Että se on helppoa, mutta onhan tämä on hyvä puuhailun maku. Pitää virkeen. Kyllä. Joo, jos noita demoja tulee niin kuin vähän joka suunnasta, niin miten nämä teidän tarinat sitten muotoutuu? Et jos puhutaan esimerkiksi tällaista isommista tarinoista, niin kuin viimeinen Atlantis ja elokuutio, niin mistä ne sitten tulee? No, minä varmaan tässä joudun ottamaan nyt sitten tappura kruunun päähän, että tässä on tullut kehiteltyä sanottajana nyt sitten tämmöisiä kokonaisuuksia. Semmoinen taustatarina on, että kun käytiin, me on ollut varmaan 11 tai 12, kun tuli aika, että ostetaan Antille tota CD-soitin. Ja sitten, tai se oli itse C-kasetti, tupladekki ja CD. Ja sitten semmoinen niin kuin
Ghetto Blasterin. Tultiin Lappeenrantaan isän kanssa ja isä lupasi ostaa minulle. Ja tota noin, niin mentiin paikalliseen kojekulmaan ja sitten siellä myyjä sitten kysyi, että no, tai pyysi määrittelemään, että minkälainen soitin täytyy olla. Ja ainoa kriteeri isällä oli se, hän sanoi, että kunhan levy voi kuunnella alusta loppuun. Ja tällähän tarkoitti sitten täsmensi, että levy on kokonaisuus. Hän on klassisen musiikin tekijä, eli siellä aina puhutaan kokonaisuuksista. Se ei ole vain paloja erillistä biisestä, vaan levy pitää pystyä kuuntelemaan alusta loppuun, koska se on kokonaisuus. Ja sehän on jäänyt päähän sitten kuin terva. Eli. Sitten kun näitä demoja on tehty tarpeeksi paljon, niin kyllä sitten yleensä minä olen siellä niin kuin arjalaisena sitten vähän kytännyt, että minkälainen se yleisfiilis on ja minkälaisen setin saa. Että voisiko näiden biisien järjestys olla vaikka tämmöinen. Sitten siitä tulee vielä niin kuin ihan kivan näköinen saatana Sokrateen käyrä, mikä lien tonka. Ja sitten se alkaa pikkuhiljaa hahmottua se kokonaisuus. Ja aikaisessa vaiheessa me koitan vielä saada siihen jonkun temaattisen yhteisen nimittäjän joka biisille niin, että siellä mainitaan vaikka joku tietty aihe. Ja sitten loppuvalehdellaan ja sanotaan julkisesti, että tämä on mietitty asia. Mutta tämä on aika paljon tämmöistä rock and roll illuusio tai mageilla. Joo, onko tuossa matkan varrella päässyt käymään? Sitten sä ajattelin, että Stamina on myös kantaa ottava bändi. No, niin. En tiedä. Ollaanko me? No, en tiedä. Aina voisi varmaan olla enemmänkin, mutta eihän nyt siis, niinku, jos miettii monia muita niinku meidän yhtyekollegoita tai muuta, niin kyllähän Antilla on siellä ihan oikeasti painavaa asiaa. Että ei se ole niinku. Voisit laulaa myös, että baby, baby, yeah, mutta että. No. Niin, no jos vaikka uudella levyllä, vaikka kehotetaan unohtamaan rasismi, siellä lauletaan näin, niin mun mielestä se on vaan niinku ihan täysin järkevää ihan niinku olla hyvien puolella. Se on ehkä parempi viesti kuin se, että ole rasisti! Tai sitten, että jos Stamina tekee vaikka varainkeruukonsertteja, niin kuin ollaan tehty tässä vuosien varrella, vaikka nuorison mielenterveystyö hyväksi, niin mun mielestä sekään ei ole kantaa ottamista, vaan se on vaan ihan tervettä järkeä, että tehdään nyt ihmeessä, jos on mahdollisuus. Niin mun mielestä meillä on vaan, me ajatellaan näitä asioita, mitä me tehdään. Ja ihan mielestäni kiihkoilematta. Joo, onko se niinku lähtenyt semmoisella yhteisellä päätöksellä, tai siis onko se niinku alusta lähtien ollut selvää, että ei lähdetä niinku millekään miekka- ja lohikäärmen linjalle? On. Kyllä se sanotuksessa pitää olla sellainen särmää. Jos ei ihan Rage Against the Machine, Chuck de la Roja-raporttia tai ketkä muut ottaa paljonkaan. Tai joku Paleface-tyylinen tämmöinen kotimainen versio sitten, niin sit jotenkin sellainen, mitä ne punkkarit huutaa. Et ehkä sellainen niin kuin, jotenkin. Vaan huuella jotain. Mielellään jotain kasvattavaa, eikä pelkästään niin kuin, fuck you,